Auto, tuo ihmisen mainio kulkuväline, on vielä verraten nuori keksintö. Vuosisadan alusta näihin päiviin on auto kehittynyt huimaa vauhtia. Ensimmäiset automallit olisivatkin hävinneet jo kokonaan, ellei mielenkiinto näihin autovanhuksiin olisi herännyt. Saamme kiittää Suomen automobiilihistoriallisen klubin jäseniä siitä, että vielä tänä päivänä saamme ihailla näitä vuosikymmenien takaisia autovanhuksia. Turun kerho järjesti helluntaipyhinä 1978 Suomen automobilisteille 19 retkeilyajot. Turun uudella katsastusasemalla oli vilskettä. Matkaan lähtijöitä oli peräti 96 autoa. Vanhin ajoneuvo oli vuodelta 1914. Joo. Minkä päin mä lähden? Lähden eteenpäin. Eteenpäin. Täällä 25 on punainen. Eikö se Eero rupea tarvitseskelemaan jo? Vahattuina ja kromit kiiltävinä ryhmittyivät autot lähtöpaikan taakse, josta ne vuorollaan saivat ajaa starttipaikalle. Kerhosta ajokinaan Estek Sedan, vuosimalli 1928. Retkellä järjestettiin myös kilpailu auton vuosimallin mukaiseen muotiin pukeutumisesta sekä myös kilpailtiin parhaiten entisöidystä autosta. Kilpailun reitti kulkee osittain saaristoteitä pitkin. Reitin pituus on 80 kilometriä, kulkien Naantaliin, Merimaskuun, Askaisiin, Lemuun, Nousiaisiin ja Maskun kautta takaisin Turkuun. Reitin varrelle on sijoitettu 13 tarkastusasemaa, erilaisine tehtävineen ja taitoajoineen. Pikataipaleita ei reitin varrella ole. Siihen eivät näiden autovanhusten voimat enää riitä. Vaikka ajo onkin totisinta totta, kehottaa järjestäjät ajamaan leikkimielellä. Ajo-ohjeissa lukeekin: aja hitaasti, jos on kurakeli. Aja hitaasti, jos on kuivakeli. Aja hitaasti, jos on kesäkuuta. Ja aja hitaasti, jotta retkesi onnistuu.
Loppupään autojen vielä järjestäytyessä lähtöpaikalle olivat ensimmäiset lähtijät jo kaukana reitillä. Ensimmäinen tarkastusasema oli Raision tehtaiden punnitusvaalla, jossa piti arvata ajoneuvonsa paino. Oikeasta vastauksesta kasvatti kilpailija tietysti pistesaalistaan. Näin jatkui matka Naantaliin, jossa Kuparivuoren mäen päällä arvoteltiin muun muassa kirkontornin korkeutta. Kaunis saaristotie alkoikin täältä vieren ohi Kultarannan. Särkänsalmen sillan jälkeen oli jälleen tarkastusasema ja levähdyspaikka. Merimaskussa syntyi jonoa ennen lossille pääsyä, mutta lämmin kevätaurinko sai retkeläiset iloisin mielin odottamaan vuoroaan lossille. Hyvän sään vallitessa olikin nautinto ajaa idyllistä saaristotietä tarkastusasemalta toiselle. Nousiaisissa on eräs merkittävä paikka vanhojen autojen harrastajalle. Siellä on nimittäin Turun kerhon automuseo, eli Lippaliiteri vanhassa meijerirakennuksessa. Tänne pihalle suuntautui retkeilyajon reitti. Pihalle oli järjestetty levähdyspaikka ja ruokailu. Myös asu- ja ajoneuvokilpailu pidettiin Lippaliiterin pihalla. Turun kerhon automuseo onkin se paikka, jossa voi tutustua vanhoihin autoihin kaikessa rauhassa. Kisat jatkuivat vielä Turkuun päättyvällä reitillä. Tämän tyyppinen jokavuotinen harrastajien yhteisnäyte lujittaa ja lisää jäsenistönsä aktiivista toimintaa yhdistyksensä parissa.